Ekrimen kesä, tervetuloa taas. Eli uusi kikka. En tiedä mitä tapahtuu. Eli Ekrimen kesä. Bändilippu on 5 kappaletta nyt meillä jaossa. Ja on ilmaisia teille. Karvoisin ilmaisia. Nyt kommenttiin sinne, kuka haluaa Ekrimen kesän lippuja. Nyt heti. Niin saatte 5 lippua on vaan minulla. Voin laittaa postista, nähdään jossain ja ottaa lähempänä Hyvälahteen, niin voi laittaa linkin sun, laita nyt sinä lippua, niin minä voin tuoda lipun vaikka sun kotiovelle asti, jos sä haluat, niin. Nyt kannattaa olla nopea, 5 lippua on nyt, ja neitä ei ole jäljellä ollenkaan. Nyt on nopea, ensi viikolla on lippua, jaossa 5 lippua, nyt on nopea. 3. päivä on Ekrimen kesäpäivä. Ei, 3. päivä on perjantai. Tule katsomaan Ekrimen kesäbändiä. Tule katsomaan. Minä esinyn siinä. Minä. Järpi96. Ei, tervetuloa katsomaan sinne Ekrimen kesää. Lippuja, 5 lippua jaossa. Jos haluatte lippua, niin nyt kommentoi oikein sinne lippuja. Jos haluatte lippua, niin nyt lippua, niin nyt kannattaa. No huikkaa pitää. Eli nyt aletaan ottaa lippua, oikein lippua. 5 lippua jäljellä vielä. Nyt nopeavat sinne. 1 viikko lipu pitää olla mennyt. Meillä jaetaan 1 viikko vaan on lipu meillä. Ei, nyt voitte saada liput mun keikalle, jos haluatte. Ekrimen kesä, Järpi96. Nyt kannattaa ottaa ne liput. 5 lippua vaan. Ja Ekrimen kesä on 13. päivä perjantaina. Tervetuloa katsomaan Syvälahti. Eli Äänekoski Suolahti. Siinä lähellä on tämä Syvälahti. Eli tuu katsomaan Ekrimen kesää, bändiä. Kannattaa pyytää kaverit kaikki mukaan katsomaan, koska tämä on niin huikea bändi, ei ihan huikea bändi, mä yksi bändi, mutta huikea biisejä on niin paljon kuin mitä mä oon itse tehnyt. Meillä on julkaistu nyt melkein 100 biisiä, ei julkaistu vielä 100 biisiä, mutta on tehty melkein yli 100 biisiä. Ei 100 biisiä on nyt tehty. Meillä on nyt kommentoi sinne, mikä biisejä haluamme tehdä, uusia biisejä, mitä uusia pitää tehdä. Eli meillä on uusia biisejä, on aika monta uusia biisejä, meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 uusia biisiä on tehty. Vielä tehdään vielä 20 uusia biisiä. Teidän juttu, mikä biisiä haluan mä teen, omaa päässä pitää miettiä. Jos hän tietää mitä biisiä mä haluan tehdä, uusia biisiä pitää tehdä. Mä en tee omaa päässä kaikki biisiä. En kirjoita keoneella, en koneella kirjoita ekaille biisiä. Kerrotaan puolella biisejä, vaan omaa päästä. Mutta meillä on nyt 13. päivä perjantaina bändin reeneet, että pidetään sitä. Mutta tervetuloa 13. päivä perjantaina katsoa Ekrimen kesä. Katsotaan nyt olla nopea, 5 lippua nyt jaossa teille varten. Tule hakee ole ajan kommenttia, voin tuoda okiovelle astikin lippuja. Tai postittaa liput. Nyt olette nopeita, lippua vaan 5. Jaetaan vain 5 lippua. Nyt on nopea, saat lipu. Moikka kaikille. Hei hei, ja kiitän kaikille. Moi. Ja sori viesti, että en ole ehtinyt ihan vilopäkkiä juuputtiin, koska olen niin kiireinen. En ehtinyt vilopäkkiä tehdä tänne, koska mä oon oma firma töissä. Ja mä oon niin paljon töitä ollut, meillä ei ehtinyt mitään tehdä. Eli moikka kaikille, nähdään taas uudestaan, bye bye!